se hyvä puoli nyt, että niitä pikkusahan teriä, niitä on eri variaatteita. Siellä on semmoista hyvin hienot vielä alustaksi. No niin, tule tänne. Voi. Niin. No voi. Noin, nyt minä lähden sitä. Ota sinä. Otat kuvaa. Jokki, istu. Istu, Jokki. Istu. Tassu. Toinen tassu. Molemmat tassu. Hei sit, Jokki. Hei. No niin. Hei sitten, hei. Mä katon, kun se menee rappuun vähän. No niin, moi. Moi. Moi pojat. Mä katon, kun se menee rappuun. Rappuun. Meidän on nyt ulos. Niin. Ei, Jokki. Älä tuu turhaan, me tavataan tasukon päästä. Hei. Jokki sisään.